Markus Nordenström, joka on viettänyt ansiokkaasti aikaa Rapakon toisella puolella tässä viime kuukauden ajan. Mukava palata tänne ja mikä se mukavampaa kuin tehdä musaneuvoston aiheesta Tuomari Nurmio. Tervetuloa Hannu Nurmio. Kiitos. Ja Handen ohella täällä studiossa Jukka Mattila. Tervetuloa. Kiitos ja hei kaikille. Hande, sulta on uutta plattaa tulossa. Me ei mennä hirveän syvälle nyt tuohon uuteen levyyn, koska mun mielestä siinä on jo oman radio-ohjelman aihe, mutta mä olen jo pitkään miettinyt, että meidän pitäisi sivuta sun uraa tässä lähetyksessä. Meillä on aika ajoin täällä ollut tämmöisiä pitkän tien tehneitä musiikin tekijöitä Suomen maasta, joiden uraa ollaan käsitelty tunnin ajan, ja mun mielestä Tuomari Nurmio on aika ohittamaton tässä kohtaa. Sen verran uutta levyä ihan tähän kärkeen voisi ehkä sivuta, että kyseessä on tämmöistä stadilaisuutta ja stadislangia sivuava progis. Kerro ihan nopeasti, mikä sai sut lähtemään jälleen kerran tähän, koska kyllähän tämä stadilaisuus sun musassa esiintyy ihan tuolta 70-luvulta saakka jossain määrin. Mikä tekee sun uudesta levystä erilaisen? No siis se on semmoinen, missä on se on niinku voisi sanoa teemalevy, eli siis siinä on kaikki biisit on niinku mahdollisimman semmoista vähän blandattua slangia. Ja semmosia, ja slangin pitoisuus on niinku korkea ja sellainen niinku ja se perustuu jotenkin siihenkin, se on kytönyt mun mielessä aika pitkään toi juttu. Siinä on niinku kivijalkoina ne 4 vanhaa Mutsis lähti, joka oli niinku ensimmäisellä levyllä jo messissä, ensimmäisellä singlellä. Ja mä ajattelin, että mä jossain vaiheessa kelasin, että kuinka paljon tämmöisiä slangibiisejä on ylipäänsä tehty niinku koko sen siinä aikana, kun slangi on tää suunnilleen puhuttu yli 100 vuotta tai jotain, kuka tietää edes tarkemmistaan, niin niitä ei ole paljon ollenkaan. Ja mun mielestä on niinku, se on asia, joka vaatii välttämättä jotain. Mä ihmettelin, miten se on mahdollista, koska se on tosiaan niin kiinteä osa mun mielestä niinku stadilaisuutta. Mun mielestä oli ihan hauska, siinä on tosi helvetin pieni sanavarasto. Joutuu aika legoja vähän. Oletko sä itse niitä miehiä kuitenkin niin oikeana stadilaisena, joka närkästyy, jos joku sanoo väärin töölööseen tai töölöön? Siis päinvastoin. Mä en ole koskaan kaikenlaiset slangipoliisit ja muuta. Mun mielestä sellaisia ei tarvita ollenkaan. Se on täysin vapaamuotoinen puhetyyli. No mutta jos mennään